Moro taas, pulleroiset, pienoiset, ihanaiseni. Tervetuloa taas Starboundiin. Ja... niin. Mulla oli joku hieno juttu päässä, mitä mun heti piti sanoa tässä aloituksessa, että joo, mä aloitan tälleen, joo. Sitten se ei tullutkaan mitään. Mutta joo, mutta me ainakin voidaan saada tehtyä kylläkin nytten. Voidaan tehdä kylläkin. Mikä se nyt onkaan? Kertokaa nyt ihmeessä. Stonefurnace. Otetaan tuo meidän campfire tuolta. See you later. Alligator. Ja sitten käytetään tuosta jo. Tuosta saadaan se viimeinkin tehtyä. Sitten me juurikin pitäisi jotain ironia. What the fuck? Enkä mä tee niitä kaksi. En sentään. Vitsi mä säkin, että ei vitsi, teekö mä niitä kaksi. Mutta come on. Se tuottaa meidän valoa, se on oikein mukava tuossa. Ne muuten, voitaisiin tehdä niin päin. Pistetään sänky tonne ylös ja siirretään tää vähän niinku tää meidän nurkkahienous, nurkkapaja. Siirrettäis niinku tonne alaispäin. Pois tieltä sinänsä senkin ikkunaisen, ikkuna ilkimys. Joo, mitäs sitten? Me voisimme tota, meidän kyllä pitää silti tehdä tuo campfire. Campfire! Koska meidän pitää saada tehtyä kuitenkin ruokaakin jossain muuallakin. Miksi se pistän tuo? Niin tota, nyt heitetään tänne. Heitetään meidän ironit tuo ja tossa on vielä näköjään, ei kun ironit, kun kopperit siis. Ja antaa niitten nyt siinä duunailla vähän aikaa. Ja tota, ruokaa meillä on 9 kappaletta. Onko meillä mitenkään puuta? 87. Katsotaan sitä. Vitsi, mulla ei ole vieläkään. Mun pitäisi kyllä tehdä uusi pikkikin, tää uusi pikki nimittäin. Vaikka nuo pikit kestää ihan järjettömän kauan, niin silti jotenkin tuntuu paremmalle tehdä aina parempi pikki. Ja me voitaisiin kyllä periaatteessa tehdä nimittäin... Tuo. Ei stone pikki, vaan... copper pikki, koska... Se kestää paljon pitempään, se on huomattavasti paljon parempi. Mitä helvetti, missä se mun pitää tehdä? Pitääks mun tehdä anvili? Do I have to make anvil? Millä se anvil sai tehtyä tuossa? 8 iron baria, meillä taitaa olla juurikin, eikä... Onko meillä ironia niin paljon? Koulia. Ei meillä saata olla ehkä. Fuck! Ei, kyllä meillä on. Come on, nyt smeltatkaa tai sulakaa nyt tommosiksi ihaniksi jutuiksi. Kiitos! Heitetään nuo tuosta. Jännän vähän on kyllä löytynyt ironia. Mä löysin, kuulin jossain, täällä on joku hevonen. Koska mä haluan lihaa. Siellä on tommonen. Oi vitsi, täitä on monta. Oi vitsi, väärää kyllä osunut! Oi! Ahaa! Yes, ja heti saatiin lihaa. Vitsi, miten hieno homma. Siitä sulle ja sukulaisille. Älä huoli, sun suku kyllä kuolee. Sulla on jotenkin huono päivä tolla otukseen. Kahtoko ajan maahan vaan uusi tilissä. Oi vitja! Damn, son! I'm a sniper! No, elää nyt masentele sinne, mä vaan tapaan sun. Me saatiin taas lihaa, vitsi miten siistiä. Me saatiin ihan hirveesti lihaa. 4 kaikilta noilta tyypeiltä, vitsi miten hieno homma. Tätäkin kyllä pitäis periaatteessa tehdä ovi, koska on nyt vähän hauskalle, kun tossa ei ole. Tuosta otetaan tonne. Mä pistän lihaa ja tuolla. Tässä me nyt keskistä on tilalle, että me nyt ei koko ajan laittaisi tuonne, siis tuohon tarkoitan, tuohon vitospaikalle. Se on vähän ärsyttävää, kun se koko ajan vaihtaa, laittaa siihen jotain, mitä mä en niin kuin halua periaatteessa. Heitetään siihen vaikka dirtit on jo tuolla. Niin, no pistän tuo, ihan sama. Me high-tech chest, just with bright glowing markings throughout. Oikein hienoa. Ja näin me saatiin tehtyä myös se quest minun tietekseni, kyllä. Sitten tuli tuo Distress Beacon quest, joka on silleen, että haista vittu. Koska sun pitää niin kuin tehdä ihan niinku järjettömästi sitä nähtävästi työtä siihen, että saat niinku periaatteessa hyödyttyä tuosta Distress Beaconista, että sulle tulee se bossi sieltä vastaan. Niin mä avaan sille, että anteeksi mitään. Copperpick, yes.
periaatteessa, meillä on kyllä niin, tuohon on kyllä mennyt kyllä ihan jumalattomasti tuota kopperia. Tai joo. Annetaan meillä on vielä nämä overallit toisin sanoen nämä, koska nyt meillä on copperpikki ja se on oikein hyvä, niin sitten me voitais tehdä tässä siihen Iron Huntin bowiin. Tai sitten näihin parempiin aseisiin. Chubby thing, big slicer. Joo, me tarvitaan ihan hirveästi ironia. No, lähdetään taas maan alle. Maan alle sekkaan, mennään täällä ui. Fuck! Ja chai! Noniin. Ja sain yhden lihankin, hieno homma. Come on. Ei! Chai! Hyppä nyt sieltä! No niin, hyvä. Vitsi! Nice osuma. Tänään oli ihan helvetin outo päivä siinä mielessä, että olin kävelemässä keskustasta kotiin. Sitten tuli joku hirveen eeppinen niinku ui vitjo. Sitten tämäke! Ui vitjo! Mä kuolen! Haa, ja ei ollut lähelläkään. Niin tota, oli ihan kävelin kotia päin. Ihan siinä, silleen hienosti, silleen dippade ja huppade ja sitten yhtäkkiä mulla niinku mahaa rupes niinku ihan älytön mahaa kipu iski, niinku ihan, en edes muista milloin niin paljon on koskenut mahaa kuin tuossa, niinku eeppisin mahaa kipu mitä on taas tuntunut pitkään aikaa, no niinku ihan, siis mä en edes tajua miten voi niin paljon koskea ihmistä mahaa, niin mä niinku tiedätte sen fiiliksen, kun sulla tulee se, että se fiilis, kun sulla koskee niin paljon mahaan, että sä periaatteessa menet semmoseen niinku, sä kyyristyt siitä mahankivun voimasta, että sä menet semmoseen niinku sikiöasentoon ihan suoraan. Että sä et vaan voi sille mitään. Mulla tuli semmonen ja kesken kävely. Vitsi, se näytti varmaan aika huvittavalle, jos asia kontekstia ei ymmärtänyt siinä joku ohi kulkee, kun minä yhtäkkiä niinku, mä vaan kävelin ihan normaalisti silleen, sitten yhtäkkiä HEI! Se oli niinku ihan vitja. Se oli niinku outo kokemus. Mä niinku periaatteessa niinku suck it up ja sit mä niinku kävelin silleen silleen vähän niinku ihan yritin silleen normaalisti kävellä loppumatkaa silleen, että okei, nyt mä en vitja kyyristele. Että sä et olisi ilkeä, sori. Niin. Sit mä vaan kävelin silleen normaalisti loppuun asti. Sitten mä tajusinkin, että sit se oli sille, se helpotti siksi aikaa, sit mä pääsin kotiin asti. Sit mä olin vaan sille, ai ihana, nyt se ehkä auttoi. Sitten hirvee taas niinku, se tuli vaan niinku salamme kirkkaalta taivut sille, hei! Sit mä vaan niinku, joo, vessa, varattu. Fuck you, come on. Ui! Tulet. Aha! Olin ovelampi kuin hän mörvimörjä. Niin sitten menin vessaan ja oli siellä vähän aikaa örveltämässä. Ja sitten niinku puoli tuntia vaan niinku menin makaamaan. Mä olin puoli tuntia ihan niinku paikallaan sängyssä. Mä en voinut liikkua siitä mihinkään. Mulla oli siis niin eeppinen se fiilis. Mä en voinut liikkua siitä minnekään. Mä vaan olin siinä silleen, että what the fuck, uutulon chesti. Niin, ei vitsi, on niinku maailman hirveen kokemus, on Rainbow Chest. Mikä nyt Rainbow Chest on? Chest decorated with beautiful rainbow monkeys. Hieno homma. Niin, en tiiä. Niinku ihan outoa niinku mistä tommonen niinku yhtäkkiä tuli. Ja nyt se on taas niinku ihan ok, mulle ei saa tunnu missä. Mutta jos minä tässä videon aikana juoksen pois, en mä tiedä miksi sen nauhoittasin sen, mutta jos mä juoksen pois hirveen äkäisesti ja sanon nopeasti, että okei, nyt sori, mä jakson tässä, että okei, nähdään seuraava kerran. Tarkoittaa sitä, että mulla on vessaan hiukka kiire. Eli älkää ottako sitä itseenne, jos minä rupean vähän niinku silleen näytän siltä, että mua ei enää kiinnostas. Koska mä niinku koko ajan niinku vähän niinku pelolla ootan, että milloin sen seuraava kerran rupee koskemaan niinku ihan silleen eeppisesti. Että
sitten tuota fiilistä, mikä mulla oli, sitä en kyllä halua kellekään, se ei kuulu kellekään, sitä, se ei, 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 ei vaan ei, ei vaan ei. Ja tänään on muutenkin tota, tänään on perjantai, nauhoitan siis toisen jakson tälleen perjantaina, ihan vaan perjantain kunniaksi. Aikaisemman mä laitoin jo nettiin ja se pitäisi olla siellä ja tota, ajattelin nyt, että hei, miksi ei, koska sitten kun huomenna on tosissaan lauantai ja on ne kaverin tupaan tuliaiset, jotka mainitsin muistaakseni. Täältä taas loppu tää musiikki, koska me ollaan jo... Ui vittu, mitä vittua? Mitä vittua? Get the fuck? Mitä koiria te mukaan ootte? Wannabe koiria. Kuolit saatana. Onneksi sä oot tyhmä koira. Jes, vitusti lihaa. Hui. Hyppä, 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 hyppä! Näin sitten, saakeli. Ah, niin ne kaverin synttärit. Sitten ne tupaajaiset on, tupaan tulijaiset on huomenna, ja mä en saa nähdä, nauhoitanko huomenna videota, koska musta tuntuu, että siellä tulee jotain nautittua vähän liikaa, ja sitten, sitten niin, tiedätte varmaan lopputuloksen, mihin se päätyy. Se päätyy todennäköisesti siihen, että minä olen koko huomisen päivän lattialla makaan tai jotain vastaavaa, että pystyt tekemään mitään. Mutta se nähdään huomenna sitten, että mikä on fiilis. Todennäköisesti minä en nyt tule niinku pahemmin örveltämään, koska mä en oikein, mä en välitä siitä. Mä välitän semmosesta ylipääsemästä örveltämisestä, että sä et niinku sitten voi tehdä mitään. Oh fuck, sä oot vihane. Niin, mä en välitä siitä ylenpäällisestä örveltämisestä. Se ei ole minun juttua. Mulla oli joskus semmonen hetki, milloin mä oikeesti niinku haluin örveltää. Mutta sitten... Sitten mä päätin, että vitja, se, tästä ei tuu mitään muuta kuin sanomista. Uusi Rainbow Chesti. How about that? Niin että tästä tuli, siitä ei tullut mitään muuta kuin sanomista, niin mä olin vaan silleen juu. Minäpäs aion lopettaa. Ainakin sen örveltämisosion antaa muitten sitä tehdä. Koska tuntuu olevan hauskaa heidän mielestään. Itse mitä outo paikka muuten tämä on, missä minä pyörin. Ihan niinku todella outoa. Weird indeed. Hirveen iso on tää luolasta nyt täällä. Siistiä. Ihan, siis so epic. Niinku, tää vaan jatkuu. Niinku... Ei näytä loppumisen merkkiä. Miten nää kasvit sitten täällä? Ylö! Onneksi se vaan vitsi. Säikähiö, että nyt minä kuolin. Niin nää kasvit kyllä aika hyvin elää. Ui vitsi. Nyt lähti. Minnekö mun torchi hävisi? Ui saakeli. Mä kyllä nyt uhmaa henkeni tässä koko ajan, kun mä vaan hyppin ja pompin ja loikin. Tässä kyllä hirveesti tää hiekkaa. No tota... Uskon, että mä kaivan suoraan tästä alaspäin. Näin sitä mennä. Tuolla oli näköjään jotain juttuja täällä. Tämä nyt ei oikein halua loppua tämä. Entä jos mä leikkaan tämän tästä? Wow, shit. Holy shit. Holy shit, tää jatkuu niin pitkälle. Siellä on tietysti jommonen koira. Koiraatus. Sit sait. You're dead. Me strong. Ei vitsi, mitenkään syvälle me ollaan menossa. Ja minun piti ehtiä tältä niinku ironia vastaan. Sitten mä vaan löydän näitä ihme neon meloneita, mitä hittoja näissä on. En oo kyllä niinku minusta mä en olisi törmännyt nyt mihinkään. Ironin tai vastaava. Ui saakeli. Niinku ei, siis täällä vaan ei oo. Mikä planeetta tää tällainen on? Ihan paska. Ui, nyt mä pääsin taas tänne, missä me oltiin viimeis näitä ihme taloja ja näitä.
Nyt te viimeinkin näette taas, kun viime... Ennen kuin tää siis... Heitinkö mä tohon kaksi vai en? En mä tain. Niin ennen kuin mä tein tän boobin, niin oli se toinen hahmo ja sit mä löysin tän ilman teidän kanssanne, koska mä sitten pelasin tätä yksinä, niin hetken pienen, että mä lähdin, niin lähdin kyllästytin teitä tätä ehkä niin kuin tällä kaivamisella. Mutta en mä tiedä. Kyllä syttekö tää, että mä näytän teille joka helvetin. No, nyt mä sen sanon. Niin joka hemmetin pikku osan tästä, että kun mä lähden tälleen exploraamaan ja hakemaan vitia just jotain tiettyä aineesta. Että haluatteko te nähdä näitä? Vai haluatteko te... Ui saatana, elää vittu. Mä pois! Niin kertokaa, koska mä en tiedä yhtä, että haluatteko te nähdä näitä. Ei vitsi, ei pitää noin kovaa lyödä sinua, sori. Vitsi, me ollaan nälkäisiäkin. Noin. Hyvä. Hirveesti saan taas pikseleitä, hyvä. Ja nyt sitten ei kuolla. Jumalauta, nyt ei kuolla. Niin, kertokaa. Haluatteko te nähdä vai haluatteko te nähdä ne periaatteessa ne mielenkiintoisimmat osiot tästä pelistä? Eli ne, että kun mä periaatteessa teen jotain. Ja kertokaa, jos te haluatte ottaa muuta peliä niin kuin Starbound lisäksi nähdä nyt enemmän. Koska mä nyt ajattelin, että mä niin kuin voisin siis ja niin kuin, tai pitäisikin nauttaa esimerkiksi First Templaria ja näitä. Tästä nyt nauttaa enemmän. Oh fuck. Ja vittu. Onko täällä kylmä? Ui vittu, täällä on kylmä. Äkkiä. Tortsin lähellä. Ei riitä. Fuck! No! Mulla iski paniikki! Ja me kuoltiin. Ei vittu. Ei. God. Why? Mitä tälle pelille tapahtuu? Mun ohjaimet ei toimi. Eskikä ei toimi. Ja mitä tälle tapahtuu? Oikein herinäppäin toimii. Mikään muu nappi ei toimi. X-am toimii. No, tää on beta. Mutta no, nyt joudut lopettaa tän jakson tähän, koska tää nyt, mä en pysty seivän quittia tekemään. Niin tää saattaa olla, että tää ei... Tätä jaksoa ei periaatteessa tapahtunut, koska mä en pysty nyt seivaamaan ja kuittaamaan, koska tässä ei nyt toimi eskit eikä mikään. Että niinku mä en vaan voi tehdä mitään. F1 saa hudin pois. No niin, no ei lopetettakaan vielä. Vittu säikähin. Että mä en niinku ois saanut tuota teille niinku, että tuosta ei periaatteessa ollut mitään hyötyä tästä jaksosta, jos tuo olisi tapahtunut, mä en ois saanut. Joo, nyt tietää, että F1 saa hudin pois. Että voi vain ihastella tätä maailmaa. Ja hiirikin lähtee pois siinä mielessä, että... No, kuoltiin. Paljonkohan me nyt menetettiin noita pikseleitä? Näkyykö meillä jossain? Missä se muuta pikselit tässä näkyy? Junno, en tiedä. Missä me nyt näitä pikseleitä? Okei, pistetään nyt ainakin nämä, mitä me saatiin. Me ei me saatu kyllä vittu mitään. Me saatiin kaksi Rainbow Chestia, ja sitten me saatiin Rainbow Painted Beauty. Fuck. No! Saatiin ainakin ruokaa, jos siitä puolesta. Vittu. Miksi tuolla maalla pitää olla niin kylmä? Miksi se voi olla lämmin maa? Eikö se mitään lähemmäs me mennään periaatteessa niinku maan keskipistettä, niin siellä pitäisi olla lämpimämpi. Nyt kun lopetellaan tähän, niin ei, tehdään tähän nyt ovi. Nyt vitja riitti. Mä en jaksa enää kahtoa tässä ove. Eli joka kerta kun mä tuun aina niinku tuolta minun
shipiltä aina tänne. Niin vit, ja mulla ei oo niinku... Tehdään vielä tortse tässä nopeasti. Niin tota, että mua ärsyttää, kun tässä ei oo ove. Mun pitää aina hyvätä tonne. Siis pieni valituksen aihe, mä tiedän, mutta siis... Mulla on 3 nyt näitä, ja mun pitäis saada noita... 3. Ei kun mun pitäis monta mun sisä. Tehän nyt kunnolla video. Mä tarvii sitten valittaa. Tulipa ainakin tämä kiva hauska musiikki tämmönen. Oikein mukava. Oikein mukava. Tästä noin. Ja nyt meillä se ovi. Voitais kyllä vielä tässä periaatteessa tehdä. Saanko me tehtyä hoeta tai jotain vastaavaa akse. Tätä woodplanksia. Sakli woodplanksit. Miksi te olette aina lopussa? Tehdään vittu noin ikkäästi. Nyt vittu pitäis riittää. Stone hoe. Saan laitettua siis noita. Pistän tuon tilalle. Tehän tarvitse katolle. Tää katto aina hauska paikka täyttämään. Niin me saadaan laittaa meidän seedia nyt, kun me fertiloidaan maa tästä. Kato näin ikkäästi, noin ikkäästi kauniisti. Okei, sopiva tämmönen... Mikäs tämä nyt on? Farmausmusiikkikin tässä. Vitsi, meillä on kyllä näitä siinä ihan helvetisti. Voidaanko myös tehdä noista ruokaa? Ja okumelone. Mitä helvettiä, mitä vittua? Biidiitä ainakin me halutaan tuo. Noin. Sitten mitäs me tonne laitettais? Mistä on Bunnyball? Mä en edes tiedä vitsi, mitä nää on, mutta okei. Okay. Ne on siinä. Ne on nätisti siinä. Nyt me todennäköisesti, voidaanko me niinku syödä näitä kokkelaas huviksen? Esimerkiksi näitä. Tonne tilalle vaikka. Voidaan. Okei, okay, no, nyt meillä on ainakin tommoista ruokaa. Eiks me voi mitään näitä paistaa? Paistaa ne omelohanet. Sulla on niin hyvä, että ois noita voinut paistaa. Ja sulla on ainakin hauskaa siinä mielessä. Lopetellaan tätä jaksoa nyt tähän. paljon tapahtui, ja katsokaa mun hahmo flikkailee. Kiitos kun katsoit taas. Tuolla näkyy tuo pikseli tuolla. Mä oon siis sokee. Vitsi, kun ois pitänyt katsoa sen ennen kuin mä kuolin, paljon tuossa oli. Mut kiitos, että katsoit. Jaa videot, jos tykkäsit. Jaa kaverille, tuttavis, kelle vaan. Subscribe mulle, niin sä tiedät mulle, kun mulla tulee uusia videoita. Ja se auttaa myös minua, koska mitä enemmän teitä on, sitä mieluummin minä teen näitä videoita, koska minä tiedän, että te tykkäätte näistä ja haluatte katsoa, tai vihaatte ja sen takia vaan subscribeatte, että te olette narsistisia paskoja. No ei nyt oikeasti, sori, kielenkäyttöni. Mutta nähdään taas ensi kerralla, se on moi moi!